Nintendo vuonna 2019 päätti alkaa rahastaa näitä pelaajia. Ja nyt me joudutaan maksamaan Nintendo Switch Onlineista aivan törkeitä hintoja. Siihen nähden, mitä se meille oikeasti tarjoaa. Jos Xboxilla ostaa netin, joka on siis Xbox Game Pass Core nykyään, siis Xbox miksi teitte näin helvetin monimutkaisen systeemin, mutta kiitos. Ja Sonylla puolestaan on sitten tää... Ei vittu mitään. Ja kuitenkin, kun mä maksan netistä, niin mä saan vastapalveluita. Ja Nintendo teki tän aivan saman liikkeen. Ja mitä ne tarjos? NES ja SNES-pelit. Ja nyt kaikki varmaan on sitä mieltä, että sieltä tulee varmaan jotain ikimuistoisia klassikoita. The Legend of Zelda, Super Mariot, Mario Kartit, Mario Partit, aivan kaikki mitä vaan löytyy. No, joo. Mut rehellisesti sanottuna NES ja SNES-palvelut oli lieviä pettymyksiä. Mä en oo edes kokeillut niitä muita GameCube, Game Boy, Sony Mega Drive, mikäli olikaan. Mä en oo niitä kokeillut, mutta yhtä laimelta nekin näyttää. Sori nyt vaan. Mutta vuonna 2025 Nintendo sai tähän kategorian kilpailijan. Siis wow. Ja kyseessä ei ole mikään PlayStation, jolta löytyisi varmasti aivan loistavia klassikoita, mitä ne vois julkaista, vaan Xbox saapui markkinoille. Ja mikä vielä parasta, ne ei tuonut mitään uutta Game Passia. Ne toi Game Passin vanhoille peleille. Ja mikä vielä parasta, ne ei ole Xbox-pelejä tai Xbox 360-pelejä. Ne on Atari-aikaisia videopelejä. Ja mä petyin taas. Otetaan nyt yksi asia huomioon. Nää on Atari-aikaisia pelejä. Ja Atari ei pystynyt silloin tuottamaan hirveän hyvän näköisiä pelejä. Ja esimerkiksi Atarin ET sai koko videopeliteollisuuden ison lamaan ja sitten tarvittiin putkimies ja pälä. Joten otetaan se nyt siis huomioon, että pelit on hyvin yksinkertaisia graafikoiltaan ja ohjattavuus on ihan mitä on. Mutta annetaan se anteeksi. Mutta mä haluan silti räntätä niistä, koska ne on aivan absoluuttista paskaa ohjata. Kuka helkkari sen on mennyt päättämään? Ensimmäisenä pelinä mä otin jonkun Enduro-pelin, jossa siis ajettiin formuloita ja mulla ei ole mitään hajua kauanko tässä. Siis tässä vaan ajetaan ja yritetään saada mahdollisimman korkea sijoitus. Näitä autoja on joku 200 kipaletta ja sä lähdet koko homman hänniltä ja sitten vaan väistelet siinä kaikki muut ja tälleen. Hyvin yksinkertainen peli. Tää peli sai mun päätä särkeen silleen, okei, mä ymmärrän, tän Atari-peli, annan sen anteeksi. Napit on hyvin yksinkertaiset, luojan kiitos. Mutta vitsit, että tää särkee päätä. Siis minkä helkkoja, siis kuka on ollut silleen, että tää vihreä niitty on tosi tylsä. Joo, niin se oli. Niin täräytetään siihen tämmönen valkoinen. Siis mä sokaistuin tässä vaiheessa. Ja sitten kun tää aina vaihtui silleen tietyn väliajoin ja nää niinku siis... Voi no, okei. Mennään seuraavaan peliin. Kokeilin jotain nyrkkeilypeliä. Mulla ei ole mitään hajua mitä mä siinä tein, mutta mä voitin sen vastustajan, koska se vastustaja ei tehnyt absoluuttisesti yhtään mitään. Mä pistin sen pari kertaa kenttään ja totesin, että hyvä peli, GG seuraavaan. Sitten mä kokeilin tämmöstä korkea highscore ampumistähtipeliä. Tää oli hyvä. Ihan tykkäsin. Joo, voi ottaa joskus uusiksi. Sitten mä kokeilin Grand Prixia. No tääkin toimi. Tää oli ehkä jopa parempi kuin se ensimmäinen ajopeli. Tää oli ylhäältä päin kuvattu ja sulla oli tietty matka, mikä sun piti päästä tietyssä ajassa. Tai siis yritän mahdollisimman nopea aika saada ja näin. Tää oli toimiva. Sitten oli lentokonepeli, sama juttu. Lennät tietty välimatka, väistele lintuja, näitä tuulimyllyjä ja tämmösiä. Tosi hyvä peli. Ja sitten mä kokeilin paria point and click peliä. Kuka helvetti on päättänyt niinku nää näppäimet ja kaikki tämmöstä? Siis anteeksi nyt vaan. Mä ymmärrän sen, että Atari-aikaiset videopelit on yksinkertaisia, ohjattavuuskin on hyvin yksinkertaista. Mutta miksi kukaan ei yrittänyt korjata niitä, kun ne tuodaan Xbox-ohjaimelle? Siis, oi vitsit. Yrittäkääpä kuvitella sitä, että pelaatte Xboxilla jotain tietokonepeliä. Ja sä näet sen kursorin siinä silleen, että sun pitäisi ohjata sitä kursoria, että se peli niinku toimisi. Sitten sä tarvit aina silloin tällöin näppäimistön siihen peliin.
Ja sitten sä saat semmoisen virtuaalisen näppäimistön, minkä kautta sun pitää kirjoittaa. Siis mikään näissä point and click peleissä ei toiminut. Siis herran jestaset alkoi särkeen päätä. Ja mulla ei mitään hajua, mitä siinä pelissä olisi pitänyt ylipäätään edes tehdä, koska se hahmokaan ei halunnut tehdä yhtään mitään, minne mä sitä yritin saada. Sitten mä kokeilin Super Nintendo-peliä. Mä yritän kuvitella sitä SNESin kapulaa. Se on sellainen soikio ja siellä on 2 takaliipasinta ja A, B, Y ja X ja sitten on nuolinäppäimet ja startti ja selecti. Mech Warrior toimii varmaan älyttömän hyvin tällä konsolilla ja se olisi varmasti hyvä peli. Mutta kuka luojan viineri se on mennyt tekemään Xbox-ohjaimelle, koska siinä pelissä ei ollut järjen häivää siinä ohjauksessa. Siis se, mikä mua ärsyttää näissä peleissä, ei ole se, kuinka yksinkertaisia ne on tai kuinka huonoja ne on. Mua ärsyttää se, että kukaan ei yrittänytkään tehdä niistä niin kuin Xbox-ohjaimella pelattavia pelejä. Silleen olisitte nyt edes myyneet semmosen alkuperäisen Atari-ohjaimen, että hei, tässä teille, maksakaa 60 tästä ja pelatkaa Atari-pelejä. Onneksi olkoon. Mä olisin oikeasti halunnut pelata näitä pelejä, mutta en mä halua pelata niitä, koska tää ohjattavuus Xbox-ohjaimella on aivan absoluuttista kuraa. Mutta loppujen lopuksi tää on siisti pala historiaa. Silleen, joo, mä oon nähnyt Kirpputorilla 2 semmoista Atari 2500 semmoista juhlakolleksionia, mitkä siis toimii ihan HDMI-kaapelilla, että sä pelaat niitä nykypäivän telkkarissa ja pälä. Mä oon harkinnut, että semmoinen olisi ollut kiva ostaa, mutta en mä olisi niitä varmaan tykännyt edes pelata niitä pelejä, mutta olisi ollut kiva kokeilla. Nyt mä sain tilaisuuden kokeilla jotain ihan ok klassikkoja, tai siis pelejä, mitä en ole koskaan kuullutkaan, mutta näytti ihan hauskalta ja no, jätetään se siihen. Jos joku olisi vaan niinku yrittänytkään tehdä tosta niinku ohjaimelle sopivaa pelattavaa, niin tuo voisi olla ehkä vielä parempi kokemus. Tai jos joku myisi semmosen alkuperäisen niinku ohjaimen, millä voisi nimenomaan pelkästään pelata niitä vanhoja pelejä. Ja mä tiedän, että siellä oli eri tekijöitä. Kaikki ei ollut Atari-pelejä, siellä oli Komia ja mitä liian olikaan. Mutta silti joku semmonen yhteensopiva ohjain tohon hommaan, niin mä en näe mitään ongelmaa, paitsi sen ohjaimen hinnan.